funny video. Finish, please. Trying to speak Chinese in other languages. Guys, this is just gonna be so much fun. I really can't wait to dive in with you guys. If you're new, I'm Lauren, and it's a pleasure to have you here. Thank you so much for tuning in. Without further delay, let's dive in. Pitäis vähän jouluja toivotella. No toivotaan. Näin 2 ekaa onkin melko helppoja. Alkaa tuolla, että hyvää joulua ja turvallista uutta vuotta. Sitten sä voit sanoa tän toisen. No på svenska är det god jul och gott nytt år. No, sit alkaa tulee haastetta. Koska tässä on nyt niinku... No, sano sä toi. Ratsdedvom I udatsnava novava goda vam. Kuuntele tarkkaan. Noniin, sitten, go. Sratsdevom I udatsnava novava goda vam. Oliks aika kova? Se oli vähän liian hyvin artikuloitu tähän aikaisempaan mallikappaleeseen verrattuna, mutta sitten on Heid joule ja turvallist uud astat. Heid joule ja turvallist uud aastat. No niin. Ja nyt mulla tulee varmaan taas joku tosi hyvä. No niin. Sanat vasupvaan iävanäksän. Otetaanpa uusiksi. Sanat vasupvaan iävanäksän. Sanad kusup vaan ja vanasgan. Hyvä. Have a Merry Christmas and a safe New Year. A Merry Christmas and a safe New Year. No niin, taas sun. Joo, koska mä otan ton. No niin, ota se toi. Okei. Kuulamon tun brihir ua mon sai donki. Kuulamon tun brihir. No niin, vedä sä toi seuraavasti. No niin. Woman chuda ja shengdan kuaye kingyang van ping an. Tuli semmonen ping ping. Woman chuda ja shengdan kuaye kingyang ping an. Niin. Joku tykkää kuitenkin. Mä en tiedä miksi vaistomaisesti se veti toi. Aina kun lukee ping, niin se kuuluu ping ping. Joo. Sieltäkin tuli se ping. Joo. Tää vielä kerran. Women zhu da ja shengdan kui le shin nian ping an. Women chu dang nia. Shengdan kuai dang xingyang ping an. Olis hyvä. Hyvä. Ai, ota sä toi. Seuraava. Jasni sarisaltan pirosbet. Jasni sarisaltan pirosbet. Jasni sarisaltan pirosbet. Hyvä. Oi. No niin, tän sä osaat ilman. Feliz Navidad y próspero año nuevo. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad y próspero año de felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. Feliz Navidad y próspero año nuevo. Feliz Navidad y próspero año nuevo. No ei huono. Ei. Rakkaat kansalaiset. No niin, Leijona. Onneksi me ollaan parkissa nyt, koska toi ei ole hirveän liikenneturvallista. Mut hyvää joulua sitten vaan sullekin. Ja muille.
this Finnish policeman trying to speak Chinese and other languages was just fun. And I bet they enjoyed it. They had fun of their time, and I enjoyed every bit of it as well. I hope you did too. Please do let me know what you think about this video. Write down in the comments section, and also don't hesitate to give it a thumbs up, share, and subscribe for more. And I'll see you again in the next one.